No niin, morjesta vaan kaikille. Se olisi Fireppi täällä taas. Nyt olisi niinku tullut tämä tankki. Vihdoin ja viimein tämä tankki tuli. Ja ihan siistin näköinenhän tämä minun mielestä on. Ostin siihen tämän tankin korki ja sitten bensahanaa ja siinä näköinkin avaimet tuossa lukollinen tankin korkki. Näköjään. Nyt olisi niinku tarkoitus pistää tuo kiinni. Sitten olisi tarkoitus tehdä tuosta esittely. No niin, nyt olisi niinku tää bensatankki kiinni tässä ja hanat ja sun muut. Ja muutenkin kasassa, paitsi sitä kaavaloa en ole laittanut vielä kiinni, kun minä ostin uuden kun on palannut. En ole vielä liittynyt, koska pitäisi ostaa liittimiä. Ja muutenkin tässä vähän niin kuin repsuttaa, koska tää niin kuitenkin kuprahtaa tästä, kun tää laitetaan tähän kunnolla. Muuten saa lukkoa tätä. En ymmärrä miten voisi olla mahdollista uudessa korkissa, se ei mene kunnolla kiinni tuonne. Pitää kuitenkin katsoa sitä, jos se saisi kuntoa tuosta. Katsoa miten se oikeasti menisi sinne, jos mä jotenkin väärästä työnnä. Mutta nyt olisi sitten sen esittelyaika, nähdään siellä. No niin, nyt olisi vuorossa tää mankin esittely ja aluksi mie vastaan teidän kysymyksen, mitä olette nyt tähän videoon, missä mie pyysin, että te kysytte niitä kysymyksiä tästä minun mankista. Ja nyt aluksi täältä kysyy Osku, mitkä iskarit ja mistä. Nämä on MPF-motolta ja jotkut vähän yli 30 senttiset nuo on. En muista tarkkaa pituutta, mutta MPF-motolta ja 30 senttiset. Suunnilleen. Ja sitten se sama Osku kysyy, että suositko M-Profia ja noita alusvanteita ja meneekö helposti kieroon ja mahtuuko sulla 4 tuuman takavanne hyvin vai pitikö jotain ketjulinjaa muuttaa? Joo. Ei aluksikaan tää ei ole 4 tuuman takavanne. Tää on 3,75, mutta suosittelisin itse 4 tuuman vannetta, koska nämä ketjut ottaa vähän tähän kiinni tässä 375, koska tää rengas vähän pullistuu, kun hälpää ilmaa. Niin se ottaa vähän ketjuun kiinni, vaikka siellä on alla, ootahan 2 rikkaa täällä mulla alla tuolla. Ihan pikkasen hipoa, mutta ei ole minua haitannut. Eli ihan hyvät renkaat ja vanteet. Ei mene kieroon. Vanteet ainakaan itellä vielä mennyt, vaikka ainakin tämmöisillä hiekkateillä ja vähän kuoppuisemmilla teillä, niin ei ole vielä mennyt kieroon. Ainut huono puoli noissa M-Profissa on se, että nuo kuluu aika nopeasti. Varsinkin jos ajaa pitkää matkaa ja vähänkään vispaa takaa laakeripesä tai joku semmonen, mutta ihan hyvät renkaat ja vanteet ylipäätään. Kuinka leveät vanteet kysyy VRT Racing, eli 375 ja 3,25 taitaa olla eessä. En oo muista tarkkaan, mutta joku semmonen sinne päin se oli. Ja Yamaha Rider kysyy, tiputtaako moottoriöljyä. No, välillä tiputtaa kuuma, kun ajanut pidemmän matkaa, niin tiputtaa jonkun verran, mutta ei enää paljon. Nyt taas ovat kaikki kysymykset tästä videosta. Kerron yleisesti tästä moposta, mitä en ole tälle tehnyt ja vähän tarinaa tästä. Joo, eli tää tuli minulle, olisikohan kun olin 8-luokalla. Niin tää tuli aika huonossa kunnossa. En tiedä löydänkö kuvaa, mutta voi laittaa tähän jos löydän. Tuohon kohtaan suunnilleen. Niin tää on muuttunut aika paljon siitä. Ei tässä oikeastaan alkuperäistä akkurunkoja ja moottorista alakerta, mutta siitäkin aika paljon vaihdettu. Me on vaihtanut tähän tankin, mikä on ihan ilmiselvää, sitten mikä vasta vaihdettiin. Tästä on vaihdettu melkein kaikki paitsi alakerta ja runko ja mitä tässä nyt muuta enää vanhaakaan onkaan. Tarakka tietysti, mutta se kuuluukin runko. Niin, tästä on vaihdettu kaikki, melkein keulaa, MPF, mutta on parempaa levykeulaa. Sitten on isompaa koneetta ja paremmat valot, 12-volttiset valot halogeenilampulla ja LED-takavalolla. Nyt minä kerron tästä koneesta tarkemmin. Tähän on tehty yhden kerran tätä ennen jo koneremontti, siis yläkerran remontti ja koko koneremontti. Vaihdettiin mäntä ja pytty samalla. Sitten se leipas, koska meni tuosta virtaan tuo öljyratas meni paskaksi. Niin se ei enää syöttänyt öljy tuonne ylöspäin, niin totta kai se leivo. Sen jälkeen avasin koko koneen, vaihoin kaikki laakerit ja vaihoin jopa kampiakselin tuohon. Kytkimen vaihoin uue 72 yläkerran kokonaan. Ja kytkin on 3-levyinen kuin Teikävan kytkin, eli älyttömän hyvän. Ne on tykännyt tästä, tää palautuu älyttömän hyvin. Toimii hyvin, ei luista yhtään. Tähän on vaihdettu
NHRC eri avarampaa putkistoa, ettekin ottaa kirsärkkyitä ja vähän vääntöllisiä, mutta ei sillä paljon vaikutusta enempää. Enemmäkseen äänissä on eniten vaikutusta. Ja sitten tässä on 19 millinen kaasari, joku Jinke-merkkinen, mutta on yllättävän hyvä kaasari ollut minulle. Sitten tässä on välityksinä 16 3/5. Ihan hyvät välitykset keulimiseen, kiihtyy vielä ja kulkee semmoset 65 ehkä häppäräppä noilla väleillä. Mutta siinä taisi olla kaikki. Muistatko tilata, tykätä ja kommentoida, jos olisi mun puolesta. Moro!